Sun tyhmyyden typerin nyt kaipaan. Siluotin niin, että sut aina vastaan saan. Sä oot mun ainoa vihamies, kai kerran palaa kukatis. Se päivä, jona mua vihaat vaan. Siis katso sylmes herra niin siellä vastaan painelee, että nokka elän hattuineen. Mä susta oikein rinteen. Vaan jälkees jätit ressun, vuoksi pannaan pienen messun. Vieläkö päivän, kun sä mua vihaat vaan?